sitten jos on vaikka silleen, että jos joku jättää autojonoja kauas, niin sitten, et jaksaa, että jos niinku, sit tulee hätä, että on kauhean kiire, ota nyt menee Kaija. Että siis Vilma pääsi kanssa huudan saliin. Kiki! Vilma menee tähän. Verkkuvaa tosta, voi kommentoida kaikkea. Joo. Kiki menee nollaan edelleen. Sillä yritetään sitä. No sitä ei tarvitse pyydä. Mitä tää on? Jossain vaiheessa onkin lapsi. Mamma-lomalle, niin jaksaa sit pipaa. Kaija!